Joo, tässä taas. Hieman tästä Ruotsin tapahtumista. Niin kuin olen puhunut, alan olla hieman, no, aika huolissani siinä, mitä on tekeillä siinä, että se jengirikollisuus on alkanut päästä vähän käsistä pahasti. Ja osa jengeistä on niin kuin maahanmuuttajataustaisia. Ja tosin pitää muistaa, kun otteet kovenee, niin paikalliset kantaväestönkin jengit rupeaa koventamaan otteesta, ettei joudu syrjäytyksi. Kato, avaruusluonnon evoluutio. Kyllä jos jonkinlaisia metodeja käyttää toinen, niin toinenkin pyrkii sopeutumaan niihin ja vastaamaan niihin vastaavasti, tai sitten ne poistuu. Hei, vapaa kilpailu, hei. Mutta tässä on aika rajuja piirteet siinä vaiheessa, kun aletaan ampua todistajia uhkailemaan. Tässä on eräs tapaus ollut, että yksi ihminen oli nähnyt niin kuin sellaisen pahoinpitelyn tai muita arvella, että tämä oli niin kuin jengien niin kuin alkuperäinen, että jengipomo tai joku vastaava pahoinpiteli toisia, mutta tämä oli sitten mennyt oikeuteen. Tässä on tosin se, että se, jota pahoinpideltiin, ei ollut ymmärtääkseni halunnut viedä asiaa eteenpäin, eli se pelkäsi sitä tilannetta eikä halunnut siinä. Yleensä tällaisessa tilanteessa no, epäillään, poliisit päätti ja syyttäjävirasto, että ei tota syytetä ja niin poispäin. Todistaja oli löytynyt, hän oli päättänyt, että hei, mä näin pahoinpitelyä ja ajattelin kertoa siitä. Mutta tätä pidettiin, että tämä homma onkin vähän vaarallinen, niin poliisi oli kai saanut vähän jotain tietoa, että on vaarallista. Tämä oli mennyt niin kuin turvasaliin tämä oikeusistunto, eli se olisi siellä ollut. Mutta kumminkin, sinä päivänä kun todistajan kai pitäisi mennä oikeudenkäyntiin, niin sen aamulla sen asuntoa ammuttiin. Eli tämä on aika raju, mitä se asunto saatiin tietää. En tiedä, onko tämä Ruotsin niin kuin, että avoin yhteiskunta, jokainen saa tietää, missä todistajat asuu tai niin poispäin oikeuden kirjojen perusteella tai muuta vastaavaa. Mutta siis sen todistajan, joka piti se todistaa päivällä oikeudenkäynnissä, niin sen asuntoa ammuttiin. Jotkut sanoivat, että se oli automaattia siellä tai konekiväärillä, että luotaja oli. Että tämä onkin pikkusen vakava, tai ei enää pistooli tai mitään vastaava. No, sekin on ihan käteen aika karu tilanne siinä vaiheessa, mutta onko se läpäisyvoima niin iso, että se menee jostain perus omakotitalosta. En tiedä minkälainen, ehkä oli omakotitalo tai rivitalo. Ei ole siinä. Mutta jos ammutaan konekiväärillä ja automaattia siellä, niin se läpäisykyki onkin sellainen, että siinä alkaa jo pieni riski alkaa tulla. Varsinkin jos ammutaan niin kuin särjetulella tai useita ammuksia niin kuin kämppää kohden. Ja siinä alkaa olla riski, että voi alkaa jo pikkusen osua johonkin kohtaan. Ja tämä on aika vakava. Pahoinpitelystä, jota on jengiä, tai joku teki pahoinpitelyä, ja sitä ajattelee, että mennään murhaamaan suurin piirtein todistaja. Koska, no, ei haluta, että se puhuu siinä vaiheessa. Ja tämähän on hemmetinmoinen ongelma sinänsä. Poliisi ei kai nyt tiedä, kuka oli se ampuja, että sitä yritetään kai selvittää. Toivon mukaan saataisiin selville ja tästä rangaistusta. Tämähän edellyttää sitten, että tässä menee oikeudelta se järjestelmä riski, jos se ei pysty suojaamaan todistajia. Hyökkäjä, niin silloin ollaan vakavassa tilanteessa. Tällaisessa, no, Pohjoismaissa tämä oikeuskäytännössä kai vaadittaisiin, eli aihetodistelma, mutta jos todistajia on ja niitä ei pystytä suojelemaan, niin miten sä voit syyttää joitain rikoksista, jos ei ole todisteita? Tämähän on syytön kuulunut, jos todistetaan syylliseksi, peruspilari, joka toivoisi olevan. Mutta tässä tapauksessa Ruotsin väkivalta on niin paha ja niin häikäilemätöntä, että ne on valmis murhaamaan todistajia. Tosin en tiedä, oliko tässä vaan tarkoitus niin kuin räiskiä, että se vetäisi sen pois, mutta onko se jossain vaiheessa, että ne alkaa oikeasti ampua niitä ihmisiä. Ja sitten, jos ei sitä saada kiinni, niin sitten yhteiskunta on melkoisissa ongelmissa. Se aiheuttaa sen, että tulee niin kuin varjoyhteiskunta, eli siellä hallitsee joku toinen taho. Ihan niin kuin Meksikossa tai jossain Amerikan jossain pahimmissa jengissä tai kolmannen maailma. Niin kuin ihan oikeasti. Tällaista ei niin kuin pitäisi pohjoismaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa nyt tapahtua. Eli automaattiaseilla räiskitään. Jengeillä on sellaisia aseita. Ne on niin kuin suurin piirtein, ne on sotilaskäyttöön tulevia aseita. Ja Suomessahan ei ole niin kuin, tai Pohjoismaissa ei ole tietääkseni sellaista, että kaikilla on aseenkanto-oikeus ja niin poispäin ihan vapaasti saa. Ja mä en ymmärrä, että sitä olisi. Näinköhän se tulee jossain vaiheessa, jos tällainen on. Jos mä oikeasti pelkään, että missä vaiheessa se, jos se homma pääsee jengien osalta pahaksi, aletaanko katsoa, että niin, mitä jos aseistetaan tavallisetkin kansalaiset? No, jossain vaiheessa ne tekee, niin
Ja siitähän tulee hemmetinmoinen sotku, koska yhteiskunta on menettänyt sen väkivaltamonopolinsa, joka sillä pitäisi olla, että vain viranomaisilla on oikeus ruveta räiskimään ihmisiä, ja nekin tiettyjen lain ja asetusten puitteissa. Että esivalta kantaa miekkaa, mutta se ei kanna sitä turhaan. Eli aika karussa tilanteessa Ruotsi on. Ja mä tiedän, auttaako se 10 000 poliisia, mitä ne uudelleen palkkaa, mutta se on karannut jengirikollisuus pahasti käsistä. Ja nyt mä en enää tiedä, saako sitä enää kuriin. Koska jengillä on sitä polttoainetta tulossa. Sillä on valtava määrä nuoria miehiä, no miksei naisiakin, joilla ei ole tulevaisuuden näkyviä. Mä en ole puhunut aiemmin siitä, miten koulutus ja muu, että niillä useimmilla ei olisi päästötodistusta tai muista, ja miten ne pääsee sitten työmarkkinoille, jos ei ole tietotaitoa, joten toimia, jos koko elämä on niin kuin koulussa, ettei ne saisi päästötodistusta, niin levotonta tai muita. Niiden tulevaisuuden näkymät ei ole hyvä, joten ne katsoo, että hei, lähdetään jengiin. Kuolleisuus on aika kovaa, mutta sillä voi jotain, jos on tarpeeksi häikäilemätön, pärjätä. Ja ne luo sitten tilanteen, että yhteiskunta alkaa muuttua epävakaaksi. Kaikki rikollisuus ja muu vastaava pahenee, ja kukaan ei ole niitä vastaa, varjoyhteiskunta ja kaikenlaista muuta mukavaa. Tässä on hemmetinmoinen sotku tulossa. Ja mä en oikein tiedä, pystyykö sitä purkamaan nyt Ruotsissa. Vai antaako se sitten mennä omalla painollaan, kunnes tapahtuu jotain riittävän isoa. Yleensä tässä vaiheessa sitten, onko se vuosi tai vuosikymmenten jälkeen, kun on etnisiä kärhämöisiä eri ryhmien välisiä kunnollisia sotkuja, jos tilanne menee todella pahaksi. Ja toivotaan, ettei se nyt siihen mene, mutta ikävältä alkaa näyttää. Tässä kaikki. Jatkoja.